Aina. Tällä kertaa aiheena tiedosto IO ja serialisaatio, eli hypätään tiedostojen käsittelyn puolelle. Javahan ei tässä nyt tietysti ole mitenkään sen erilaisempi kieli kuin mikään muukaan kieli. Formaatti vaan tällä tiedostojen käsittelyllä on tietysti hieman erilainen. Niin kuin tuossa jo opittiin, niin kun me halutaan käyttäjältä lukea jotain tai tulostaa näytöllä, niin siihen on useita erilaisia tapoja. Ja käyttäjä koodari voi sitten itse valita niistä parhaansa ihan samalla tavalla. Näihin tiedostojen käsittelyyn meiltä löytyy esimerkiksi File Input Stream ja File Output Stream ja sitten File Reader ja File Writer, jotka toimii hieman eri tavalla. Eli ensin mainittu kirjoittaa tavu kerrallaan ja jälkimmäinen kirjoittaa merkki kerrallaan. Ihan puhasta ASCIIta kirjoitetaan, niin silloin ne on periaatteessa sama asia, mutta meillä muutakin on kuin tekstiformaatissa olevaa dataa. Nämä löytyy tuolta Java-IO-kirjastosta, joka tietysti täytyy importata mukaan. Siinä tapauksessa, jos tiedostoja käsitellään. Ja on myös, kun me käsitellään tiedostoja, yritetään lukea tai kirjoittaa, niin voi tulla virheitä, jolloin silloin meillä on tämä try-catch-pari. Tästä poikkeuskäsittelystä tuolla myöhemmin tulee sitten omat kalvonsa. No, eli siis ongelmia voi olla, että tiedosto ei ole, kova levy on täynnä, jos yritetään kirjoittaa tällaisia näin, niin niihin voidaan törmätä. Jos me käydään tiedostoa läpi niin kuin merkki merkiltä, luetaan yksi merkki, luetaan toinen merkki, luetaan kolmas merkki, se on aika hiljasta, eli hidasta. Ja tällainen perus lukuoperaatiohan me luetaan sieltä yksi rivi kerrallaan, niin kuin Pythonissakin oli se readline-metodi. Niin samalla tavalla me nyt sitten tässä Javassa tehdään Buffered Reader, jolle annetaan, niin kuin sille rakenteelle annetaan toi esimerkiksi File Reader sinne sisään, niin päästään lukemaan tiedostoa vähän tehokkaammin. Eli tämä Buffered Reader tarjoaa meille tällaisen readline-metodin, jolla me sitten voidaan lukea sieltä rivi kerrallaan. Sen lisäksi, että me voidaan tuollaisia perustekstitiedostoja lueskella, niin aika usein tulee tarve siirtää esimerkiksi joku olio, iso tietorakenne, koirayliopisto, verkon yli tai tallentaa se tiedostoon. Niin tällöin meillä on niin kuin ihminen hahmottaa, että meillä on nyt siis täällä koodissa joku olio. Ja että miten me se dumpataan sinne niin tiedostoon, niin se halutaan vaan laittaa sinne kansaksi bittejä. Siihen täytyisi olla jonkunnäköinen helppo tapa. Ja tietysti vastavuoroisesti se pitäisi pystyä jotenkin myös lukemaan, eli se bittivirta pitäisi pystyä jotenkin, tai kasa, bittikasa pitäisi pystyä jotenkin muuttamaan takaisin olioksi. Tätä kutsutaan siis serialisaatioksi. Ja Java on siitä mukava kieli, että se tarjoaa serialisaation sisäänrakennettuna, toisin kuin esimerkiksi C++, johon se pitää sitä itse rakentaa. Eli jos meillä on joku luokka, joka implementoi tuollaisen rajapinnan kuin Java IO Serializable, niin tämän jälkeen sitä kyseisestä luokasta luodun olion voi sitten dumpata bittikasana johonkin. Mitä tarkoittaa tuo implementointi, niin siihen palataan pari viikon päästä. Nyt pitää vähän niistä enää. Tuo implementoitu rajapinta ei tuo mitään lisää. Se vaan ainoastaan niin kuin periaatteessa kertoo kääntäjälle, että sen kyseisestä luokasta luodut oliot saa serialisoida. Kuussa tapauksessa se serialisointi ei onnistu.
Eli jos meillä olisi niin iso kasa olioita ja me haluttaisiin tallentaa ne tiedostoon sen sijaan, että me kirjoitettaisiin se jokaisen olion sisällään pitämä tieto sinne alkio kerrallaan, niin me voidaan vain dumpata yksinkertaisesti se koko olio sinne tiedostoon. Ja tämä tapahtuu nyt näin, että meillä on taas yksi readeri, eli meillä on tässä nyt object output stream, johonka syötetään file output stream. Ja siellä on joku tiedosto, mihin me nyt sitten kirjoitetaan ihan surutta tuo olio. Ja lukeminen tietysti onnistuu vastaavasti, että meillä on input stream, me luotaan jostakin tiedostosta jotakin, ja meillä on taas read object metodi. Tämä siis palauttaa nyt jonkun olio, joka pitää nyt sitten kastata käsin oikeaan tyyppiin, eli vaikkapa dogeksi. Ja nämä on sellaisia toimenpiteitä, jotka voi aiheuttaa vaikka minkä näköisiä virheitä, niin sen takia meillä on try-catchit, eli tässä kun me kirjoitellaan, niin voi tulla IO-exception, ja sitten kun luetaan, niin voi tietysti tulla se IO-exception, niin tuossa me tehdään kästäys tuohon toiseen olioon. Niin voi tietysti sitten sattua myös virhe class not found, eli jos me kirjoitetaan vaikka tuohon doge kahdella eellä, niin silloin luokkaa ei löydy. Tämä on siis tämä tyyppimuunnos sohva, eli casting couch on sellainen jännä konsepti. Jaas, ja kalvot loppu siihen, eli koodin puolelle kun loikataan, aloitetaan sillä, että tässä kävi pieni lapsus viime viikolla, eli meillä oli tämä Doge University. Ja nyt kun tätä ohjelmaa ajettiin, niin tämä ilmoitti, että meillä on täällä unchecked, unsafe operation. Se johtui siitä, että mä en ollut tänne määrittänyt tätä arraylistä. Käyttää siis nimenomaan Doge-tyyliä. Doge-tyyliä, vaan se sisältää Dogea. No siis tämähän ei nyt ole pakollinen tämä Doge kirjoittaa tänne. Tämä Netflix tarjoaa, että use diamond in there. Mikä se sana oli? Inference. Niin silloin se Doge häviää, mutta tänne jää siis kuitenkin nuo kulmasulkeet pienempi kuin suurempi kuin merkki kertomaan asiasta. Eli nyt kun tämä ajetaan, niin nyt se ei heitä mitään virheitä. Ja nyt tää on sitten tiukasti tyypitetty, eli tänne ei voida muut tunkea kuin noita koiruuksia. No, ei siinä. Hypätään tän viikon asiaa, eli tiedostojen käsittelyyn ja heivataan nämä doget nyt täältä pois. Jätetään toi yliopisto vielä, palataan siihen myöhemmin. Noin ikkästää ja Eli me halutaan nyt tietysti tehdä ohjelma, jossa me kysytään käyttäjältä joku tiedoston nimi ja kirjoitellaan sinne tavaraa ja luetaan sieltä. Tarvitaan tuollainen file name. Eli me tarvitaan jonkun näköinen input-teksti, jonka käyttäjä pääsee jotain syöttämään. Näin. Jees, eli nyt meillä on noin syötteet. Mä tein tänne tällaisen uuden luokan kuin IO Operator, eli tuoltahan me saatiin taas toi
uusi luokka tehtyä. Joo, mulla se tässä oli. Ja tänään olisi nyt tarkoitus käsitellä sitten noita tiedosto-operaatioita. Ne voisi tehdä tuolla ihan pääohjelmassakin, mutta tehdään nyt tällä uusi luokka. Ja tämä haluaa pitää sisällään jonkunnäköisen... File name, laitetaan pienellä ennalla. Jonkunnäköisen tiedoston nimen tietysti, että meillä on johonkin säilytään se, mihin ollaan kirjoittamassa. Nyt tehdään sellainen keissi tähän, että no niin, justiin se kyllä. Noin. Sellainen keissi, että kun käyttäjä luo tämän olion, niin se ottaa vastaansa tuon string, eli tuon tiedoston nimen, ja sittenhän meidän täytyy se tietysti sijoittaa tuon oikeaan paikkaan. Näin, kivasti. Sittenhän kaksi metodia, joista toinen kirjoittaa tiedostoa ja toinen lukee sieltä, eli ja kun tää jotain kirjoittaa, niin se varmaan saa sen tekstin syötteenä. Ja nyt me tarvitaan sitten se lukija ja kirjoittaja oli, eli aloitetaan ensin tällä. Kirjoitusoliolla. Eli me haluttiin käyttää sitä buffer-triggeriä. Ja jotta se osaisi kirjoittaa johonkin, niin se käyttää tuota file-readeriä. Sitten minne me ollaan kirjoittamassa, no tuohon file-nameen me ollaan kirjoittamassa. Eli on hirveät alleviivaukset, koska me ei ole tuota buffer-readeriä otettu mukaan, eikä myöskään file-readeriä. Nyt ne on tuolla mukana, niistä ei enää herjata, mutta mitäs vielä herjataan? No nyt se herjaa siitä, että tämä voi heittää, ja tiedostoluku voi heittää jonkunnäköisen poikkeuksen, ja sitten hyväksytään se, eli nyt tämä meidän metodi voi heittää sen poikkeuksen sitten eteenpäin, jos sikseen tulee. Ja niin, siis writeria olin kirjoittamassa ja nyt onnistuin tähän sitten kirjoittaa ton readerin. No, ei se mitään. Tarvitaan tänne se readerikin. Eli public string read text. Se ei ota nyt minkäännäköistä parametria, vaan se tosiaan lukee. Eli täällä on nyt ihan sama juttu, eli virhettä. Ja mikäs sinä nyt olet? Missing return statement. No se ei ollut vielä tehty. Ja tää palauttaa nyt siis tuolta in. Kun se lukee yhden rivin sieltä, se palauttaa sen. Ja taas tulee punaista, eli mitäs nytte? Tää voi heittää IO exceptionin. No niin, se voi heittää. Jätetään se tuolla, se voi niitä viskellä eteenpäin. Ja täällä me nyt haluttiin siis tietenkin tehdä spuperit. Writer. Ja se käyttää nyt sitten file writer luokkaa ja meidän jäsenmuuttujassa olevaa tiedoston nimeä käytämme tässä hyväksi. Täällä typoja
hirveästi typoja. Eli tarvitaan tollanen, ja sitten se heittää vielä tuon virhettä, niin mitäs siellä nyt vielä on pielessä? No puoli pistä puuttuu, no niin se puuttuu. Noin, ja nyt kun tää siis saa sen stringin parametri, niin sehän me halutaan kirjoittaa, ja sitä vartenhan meillä täällä oli tuo write-metodi, mikä pystyy kirjoittamaan stringin, eli tuon tekstin, noin. No nyt tää kyllä toimii, mutta koska meillä on tietysti tuo buffer-writer käytössä, niin meidän täytyy tämä lukuoperaatio sulkea, jonka jälkeen se on tuo teksti kirjoitettu oikeasti sinne tiedostoon. Samoin me täällä haluttaisiin sulkea toi in-virta, joten tehdään se tähän tälleen, että otetaan apumuuttujaan toi tulee kyllä sellaista ihmeellistä settiä stringas. No niin, nyt se tuo palautetaan ja tuo lopetetaan, eli in.close, noin. Nyt meillä on siis rakennettu tälle io-operator luokalle tällaiset write-text, read-text, jotka tuonne rakentajalle parametrin annettuun tiedostoon sitten kirjoittelee ja sieltä niitä davaroita lukeepi. Eli mitäpä me tästä nyt sitten hyödymme? No me hyödymme tästä sen verran, että me voidaan nyt sitten täällä luoda tuo io-operaatio iop-olio. Niin, siis operator. Noin, ja sitten sille annetaan siis parametrina tuo tiedoston nimi, mikä on kysytty käyttäjältä. Ja tänne nyt sitten, täällä me on kehitetty kaksi metodia, eli kirjoitetaan sinne tekstiä, ja se teksti on kysytty myös käyttäjältä. Näin ikkästään. Katsotaanpa, mitä tapahtuu. Testi.txt. Testing. Build successful. Tekiköhän sen tiedoston. No nyt me ollaan täällä meidän projektin projektikansion niin kuin tässä pääosassa. Ei mennä siis mihinkään näihin alikansioihin, vaan tässä pääosassa meillä on tällainen testi.txt, jonne se nyt kirjoitti, että testin. No silloinhan se voidaan todeta, että se pelasi. No vastaavalla tavalla voidaan lukea sieltä. Eli meidän output text on sitten siis toi iop. Ja nyt käytetään tätä read-tekstiä. Ja halutaan nyt varmaankin ruudulla heittää tuo, mitä sieltä löytyy. Näin. Katsotaan, mitä tapahtuu. Eli taas testipiste. TXT testing 2 ja mitä sieltä löytyy, sieltä tiedosta sieltä löytyy testing 2 ja sehän sieltä oikeasti löytyy. Loistavuutta, parhautta, mahtavuutta. Eli tällä tavalla on tällainen perustiedostoon lukeminen, kirjoittaminen. Katsotaan toi seuraavaksi toi serialisaatio, mutta tää video päättyy.